Likaiset julkisivut eivät välttämättä ole pelkästään likaisia, vaan hyvin usein niissä kasvaa esimerkiksi mustatäplähometta, joka onkin ehkä se yleisin kasvusto seinissä. Samoin levä, sammal ja jäkäläkin viihtyvät julkisivujen pinnoilla. Rakennuksen sijainti, ilmansuunnat ja ympärillä oleva puusto ja niin edelleen vaikuttavat oleellisesti julkisivun siistinä pysymiseen. Mikäli julkisivun maalipinta on kunnossa, mutta kasvusto pilaa siistin yleisilmeen, Biocon puhdas julkisivu on ratkaisu näihin ongelmiin. Puhdas julkisivuliuos laimennetaan vedellä 1:2 ja kaadetaan matalapaineen ruiskuun. Ruiskuun pumpataan painetta ja suihkutetaan seinään. Käsittelyn voi tehdä myös siveltimen tai telan avulla. Muutamien tuntien kuluttua kasvusto on kuollut. Tuuli sekä sade huuhtelee kuolleen kasvuston pois. Ja kaikki tämä tapahtuu kesän ja talven aikana. Lopputuloksena on puhdas julkisivu. Halutessa prosessia voi nopeuttaa kevyesti harjaamalla. Räystäiden aluset ja sellaiset paikat, joihin ei tuule eikä sada, poistetaan kuollut solukko harjaamalla. Puhdas julkisivutuotteella saa puhdistettua puu, tiili, betoni, harkko, muovi ja peltipintaiset julkisivut. Käsittely antaa suojaa uutta kasvustoa vastaan jopa 2–3 vuoteen. Monivuotisia istutuksia ja nurmikkoa ei tarvitse erikseen suojata julkisivun puhdistuksen yhteydessä, koska Biocon puhdas julkisivu tuhoaa ainoastaan yksisoluiset kasvit, kuten sammal, jäkälä, levä ja niin edelleen. Aina ei siis julkisivumaalaukseen tarvitse ryhtyä, vaan biokomppaamalla puhdas julkisivutuotteella pinta puhdistuu itsestään ja taas säästyy aikaa, vaivaa ja rahaa. Sokeva, pinnallisuuden ammattilainen.